Tällä videolla perehdytään pyrografiaan eli polttopiirustukseen. Se on menetelmä, jolla tehdään esimerkiksi puuhun tai nahkaan kuvioita kuumennetun työkalun polttokynän avulla. Käsittelemme polttokynän peruskäyttöä, ominaisuuksia ja työturvallisuusriskejä. Aloitetaan polttokynän osista. Polttokynässä on voimayksikkö ja tehonsäädin, tässä mallissa portaaton säätö. Itse kynä, jossa kuumeneva kärki. Tietenkin virran ollessa kytkettynä siihen ei saa koskea, ellei halua palovammoja. Sitten on kynän varsi, josta pidetään kiinni kynäotteella. Erillistä virtakytkintää ei ole, vaan laite kytketään päälle laittamalla virtajohto pistorasiaan. Aloitetaan kytkemällä virta. Välittömästi virran kytkemisen jälkeen polttokynän terä alkaa kuumentua, jonka jälkeen se on jo polttava. Jos tuntuu, että tehoa tarvitaan lisää, säädetään tehon säätimestä lisää virtaa pyörittämällä säädintä hieman myötäpäivään. Kuumeneminen alkaa välittömästi, jolloin polttovaikutus on tehokkaampi. Maksimiteholla terä on erittäin kuuma, peräti polttava. Lopetettuasi työskentelyn kannattaa kytkeä tehonsäädin pienimmilleen seuraavaa käyttäjää ajatellen ja ehdottomasti laittaa kynä tukevasti telineeseen, jotta kuuma terä ei pääse polttamaan mitään. Lopuksi kytketään virta pois.